Joo, hyvät naiset ja herrat, hyvät veljet ja sisaret, oikein jännittävää ja älykästä marraskuista päivää teille kaikille. Täytyy aloittaa pikkasen kauempaa piirtämällä ehkä vähän tätä isompaa kuvaa. Mä lähestyn kyllä näitä älykkäitä sähköverkkoja tässä, että malttakaa hetki. Mutta joka tapauksessa niin itse kullekin on käynyt ilmeiseksi, että energiasektori on jälleen vahvasti esillä syksyn poliittisessa keskustelussa. Näin se tosin oli keväälläkin ja viime syksynä ja sitten edellisenä keväänä ja näin. Siitä pitää huolta tällä hetkellä Euroopan energiaturvallisuuden isot kysymykset, erityisesti Ukrainan kriisi ja keskustelut kaasutoimituksista, Euroopan ilmasto- ja energiatavoitteet yhdistettynä heikkoon talouskehitykseen ja koko mantereen suhteelliseen kilpailukykyyn. Kotimaassa keskusteluttaa akuutisti ydinvoima sekä vaikkapa turpeen ja hakkeen kilpailukyvyn edistäminen. Energia- ja ilmastoasioilla on tänä päivänä ehkä laajempi vaikutus kansalaisiin, koko yhteiskunnan toimintaan ja hyvinvointiin kuin ehkä koskaan aikaisemmin. Lokakuun Eurooppa-neuvostossahan linjattiin vuoteen 2030 ulottuvia EU:n energia- ja ilmastopolitiikan tavoitteita. Linjauksia asetettiin, niin kuin hyvin tiedätte, kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiselle sitovammalla tavalla ja sitten vähän vähemmän sitovasti uusiutuville energiamuodoille ja energiatehokkuudelle. Kasvihuonekaasupäästöjä vähennetään 40%, tavoite toteutetaan kustannustehokkaasti ja niin, että kaikki jäsenmaat osallistuvat siihen oikeudenmukaisuuteen ja solidaarisuuteen perustuen, niin kuin kauniissa eurooppalaisissa papereissa tupataan kirjoittamaan. Uusiutuvan energian osuudelle ja energiatehokkuuden parantamiselle asetettiin molemmille samaan suuruuden 27% tavoite vuoteen 2030. Ja Eurooppa-neuvosto palaa energia- ja ilmastokysymyksiin viimeistään ensi vuonna pidettävän Pariisin ilmastokonferenssin jälkeen. Oma veikkaukseni on, että vaikka Pariisissa tapahtuisi mitä, EU:ssa mennään joka tapauksessa näillä tavoitetasoilla kohti vuotta 2030. Vähemmällä huomiolla on jäänyt se, että energia- ja ilmastoasioista tehtiin tänä syksynä linjauksia myös puhtaasti kansallisella tasolla. Lokakuun puolivälissä julkistettiin parlamentaarisen energia- ja ilmastokomitean, jota tuttavallisemmin kutsumme PEIKOksi. Mietintö, energia- ja ilmastotiekartta vuodelle 2050, jossa kulminoitui reilun vuoden kestäneen laajapohjaisen parlamentaarisen työn tulos. Koska kyseessä on parlamentaarinen työ, isoin uutinen lienee se, että raportti oli yksimielinen. Poliittisilla puolueilla Suomessa on laajalti konsensus energia- ja ilmastopolitiikan perustasta, joka on hyvä asia. Komitean työn tavoitteena oli lisätä Suomen energia- ja ilmastopolitiikan ennakoitavuutta ja pitkäjänteisyyttä, ja siinä käsiteltiin kattavasti kaikkia energia- ja ilmastopolitiikan osa-alueita. Haluan tässä nostaa esiin muutamia kannanottoon sisältyviä keskeisiä linjauksia, joilla on merkitystä päivän aiheen, eli älykkäiden sähköverkkojen kannalta. Ensinnäkin kannanotossa asetettu kasvihuonekaasujen 80-95% vähentämistavoite vuoteen 2050 mennessä edellyttää energiajärjestelmän muuttamista lähes päästöttömäksi. Tässä päästöttömällä pientuotannolla on kasvava rooli ja pientuotannon edistämisessä taas älykkäät sähköverkot ovat avainasemassa. Toiseksi parlamentaarisen komitean mietinnössä todetaan, että lauhdevoimalaitosten poistuminen markkinoilta pienentää sähkön tuotantojärjestelmän säätökykyä ja että sähkön tuotantorakenteen muutoksen vuoksi sähkön kysyntäjouston lisääminen on välttämätöntä. Eli nykyinen kehitys sähkömarkkinoilla ja sen seuraukset ovat myös parlamentaarisella tasolla laajasti tiedossa. Ratkaisuna kysyntäjouston yleistymiseen nähdään älyverkkojen ja mittareiden kehitys. Kolmanneksi tiekartassa todetaan, että hajautettua sähkön pientuotantoa tulee edistää ja että samaten on tärkeää kehittää hyvän toimintavarmuuden sähköverkkoja, mahdollisuuksia hyödyntää energiavarastoja ja edistää kysyntäjoustoa muun muassa älykkäillä sähköverkoilla ja mittareilla. Älykkäät sähköverkot ja energiamarkkinatohjelma on jo vastannut näihin edistämisvaatimuksiin.
Vaikka jo tänä päivänäkin näiden linjausten käytännössä tarkoittamat tekniset ja liiketoiminnalliset ratkaisut ovat pitkälti olemassa, on niiden laajamittaiseen soveltamiseen ja kaupallistumiseen vielä pitkä matka. Teknologiaa pitää haluta ja osata soveltaa ennakkoluulottomasti. Pientuotannon edistämisessä koko sähkön jakelujärjestelmän ja paikallisen sähköverkon soveltuvuus pientuotannon liittymiseen ja toimintaan on oleellinen asia. Sama vaatimus koskee kysyntäjoustoa ja sähkön varastointia. Järjestelmien täytyy olla kysyntäjouston ohjaukseen ja energian varastointiin soveltuvia. Lisäksi mitä vähemmän tämä kaikki edellyttää kuluttajalta aktiivista omaa toimintaa, suunnittelua, asettelua, säätöä ja seurantaa, sitä helpommin ja nopeammin näiden toimintojen yleistyminen todennäköisesti tapahtuu. Järjestelmien, ensisijaisesti sähköjärjestelmän, tulee olla kuluttajan näkökulmasta mahdollisimman automaattista ja helppokäyttöistä. Suomessa ollaan tässä kehityksessä hyvässä vaiheessa. Monet Suomessa jo pitkään ja laajasti käytössä olleet energia-asiat ovat vaikkapa Brysselin näkövinkkelistä vielä kovin uusia, ja niiden mahdollisuudet ja vaikutukset nähdään usein hyvin optimistisesti. Älyverkkojen osalta Suomi on edelläkävijä. On hyvä välillä muistuttaa itseämme siitä, että Suomessa on jo vuosikymmenien ajan ollut käytössä sähköverkkoja, joissa nyt hehkutettava äly on integroitu verkon suojaukseen ja toiminnanohjaukseen. Suomi ei myöskään ole jäänyt nykyistä kehityksestä jälkeen, vaan olemme EU:n määräyksestä osin etupainotteisesti muuttaneet lähes kaikki sähkömittarit etäluettaviksi tuntimittareiksi. Liikkeessä pitää kuitenkin pysyä, ettei tätä osaamisasemaa menetetä. Uusia tai toistaiseksi vielä hyödyntämättömiä mahdollisia liiketoimintaideoita voi syntyä vaikkapa tieto- ja viestintäteknologiaa, osaamisen ja perinteisen sähköverkko-osaamisen yhdistelmänä. Parhaillaan selvitettävänä oleva pohjoismainen Data Hub-hanke integroisi valtavan määrän sähkön käyttö- ja asiakastietoa hyödynnettävään muotoon. Suomella ja suomalaisilla toimijoilla on erinomaiset mahdollisuudet käyttää hyväkseen älykkäät sähköverkot ja energiamarkkinat-ohjelman tuoma kansainvälinen osaaminen ja hyödyntää älyverkkoratkaisujen vientipotentiaali. Älyverkot, niihin liittyvät teknologiat, liiketoimintamallit ja erilaiset palvelut ovat aktiivisessa kehitys- ja kokeiluvaiheessa monessa Euroopan maassa, ja kehitystrendi on sama myös muualla maailmassa. Pahin virhe on se, että jäädään liiaksi odottelemaan. Ja omasta kokemuksesta voi sanoa, että kun viikoittain tapaa aina useampiakin ulkomaan eläviä, niin ei ole käytännössä yhtään sellaista tapaamista, missä energia-asioista ei puhuttaisi ja missä näitäkään ei sivuttaisi. Viimeksi eilen tapasin muun muassa Ranskan digiasioista vastaavan ministerin ja Chiren varaulkoministerin, ja molempien kanssa näitä asioita ainakin sivuttiin. Hyvät kuulijat, tutkimusohjelman tavoitteena on ollut kehittää kansainvälisiä älysähköverkkoratkaisuja. Lisäksi vuorovaikutteisen kansainvälisen tutkimusympäristön tuli samalla kasvattaa maailman johtavien ICT- ja älysähköverkkotoimittajien tietotaitoa. Tavoitteena on myös ollut pitkän aikavälin kilpailukyvyn varmistaminen kasvattamalla osaamista tutkimus- ja liiketoimintaympäristössä. Nämä ohjelman tavoitteet eivät olisi voineet paremmin tukea Suomen energia- ja teollisuuspolitiikan tavoitteita, kilpailukykyä ja uuteen teknologiaan perustuvia ratkaisuja, jotka edistävät puhtaita teknologioita. Ilman älykkäitä sähköverkkoja pientuotannon ja kysyntäjouston valtavat mahdollisuudet jäisivät hyödyntämättä, tai niiden hyödyntäminen ainakin viivästyisi ratkaisevassa määrin. Tutkimusohjelmassa on käsitelty koko älyverkkokonseptia ja sen markkinahyödyntämistä laajasti hakemalla innovaatioita ja tuotteistamista. Tämä on se toimintatapa, jota menestymiseen sekä työpaikkojen ja hyvinvoinnin turvaamiseen tarvitaan. Hyvänä esimerkkinä älykkäät sähköverkot ja energiamarkkinat ohjelman konkreettisista tuloksista on varmaan Helsingin Kalasataman uusi asuinalue, jossa älyverkkoihin liittyvää osaamista ja teknologiaa on jo sovellettu suomalaisten Smart Grid
huippuosaajien toimesta. Yhtenä uutena alueena on nostettu esiin Ahvenanmaa, joka tarjoaisi lähtökohdiltaan ja ympäristöltään ainutlaatuiset ja näyttävät puitteet toteuttaa maailman parhaiden osaajien ratkaisu tulevaisuuden energiahaasteisiin jo nyt. Erittäin tärkeää ja hienoa on Ahvenanmaan maakuntahallituksen esittämä voimakas ja laaja tuki tällaisille hankkeille. Tarvitsemme kipeästi juuri tällaisia huippuluokan kotimarkkinareferenssejä, jotka ovat yritystemme hyödynnettävissä kansainvälisillä cleantech-markkinoilla. Tällainen Suomeen rakennettava maailman edistyksellisin energiajärjestelmädemonstraatio voisi sopia suunnittelemanne jatko-ohjelman kehitysalustaksi ja konkreettiseksi tavoitteeksi. Hyvä seminaariväki, hyvät naiset ja herrat, siskot ja veljet. Tutkimusohjelma on päässyt tavoitteisiinsa, parantanut Suomea toimintaympäristönä uusille korkean teknologian investoinneille globaalisti, luonut esimerkkiä uudenlaisesta yhteistyöstä tutkimuksen ja toimialojen välillä, luonut vahvan innovaatiokeskittymän älykkäisiin sähköverkkoihin liittyen ja parantanut siten mahdollisuuksia uusien liiketoimintojen kaupallistamiseen ja vientiin. Tästä on hyvä jatkaa. Kiitos.